Täällä ei ole yhtään ketään missä. Joo, kello on 8. Jotenkin outoa, kun on niin hiljasta. On pakko kuvata. Laadukasta 4K-materiaalia. Tämä en mä nyt tiedä, onko tää kovin laadukasta bitrateä, mitä on, mutta... Ja framejakin on vaan 30, mutta... Tuolla on aika hieno. Laitin kuvaa. Tostakin saa. Autoliikku. Harvinaista nyt just tällä hetkellä, kun on tosiaan niin hiljasta. Kyllä tässä yleensä aina joku koiran kuljettaja, koiran ulkoiluttaja, niin, niin liikkuu, mutta nyt ei edes niin. Noi valot on kyllä hieno. Tuo tommosen hienon värityksen tuo. Ihan jepä. Siis eiks täälläkään oo ketään? Kaikki on katsomassa jokeripeliä. Siellä alkaa kolmas erä, tai varmaan just alkanut. Voisko olla niin? Mä oon nyt menossa sitä katsomaan loppuun ja sitten onkin päivä pulkassa. Ei yhtään ketään missään. Tuolla meni auto. Tuolla päädyssä. Jotenkin niin outoa, kun täällä ei mitään tai missään kukaan ole. Onks tuolla päädyssä joku jo? On.
Nyt sit se liikenne alkoi niinku... Samaa aikaa sitten, niin... No jopa jotakin. Missä kaikki oli äsken? Tosi outo juttu. Kun se oli se... Siis toi tunnelmakin oli semmonen ihmeellinen, painostava. Mutta joo, olen saapunut perille. Täältä tähän.